Tervehdys ja tervetuloa mukaan seuraamaan OP Alternative Portfolion kvartaalitallennetta. Meillä on tänään vieraana salkunhoitaja Petri Lehtola. Tervetuloa. Kiitos. Kertoisitko ihan alkuun, että miten rahastolla on mennyt nyt alkuvuonna? Oikein hyvin on mennyt, että ensimmäisen kvartaalin tuotto tälle perus A-sarjalle oli 1,8% ja viimeisen vuoden tuotto on pikkusen reilu 6,5% ja rahastoalusta taitaa olla 12,4% plussaa. Kyllä. Mitenkä suuri rahasto on tällä hetkellä? Joo, rahasto on kasvanut mukavasti, että nyt lähestytään 500 miljoonaa rajapyykkiä. Että se saattaa mennä läpi tässä kesäkuun aikana tai sitten viimeistään, kun saadaan lisää merkintöjä kvartaalipäätteessä. Kyllä, kuulostaa kyllä hurjalta tähdeltä kasvu, että selvästi ollut suosittu rahasto. On erittäin suosittuja kaikissa asiakasryhmissä, että se on ollut mukava nähdä. Kyllä. Alkuvuonna on tapahtunut aika paljon yleisestikin markkinoilla, niin osake- että korkomarkkinoilla, että on ollut inflaation kiihtymistä, sitä kautta tietenkin koronnosto on ollut paljon tapetilla ja myöskin osakemarkkinoiden sisällä ollut sitten tätä kautta paljon sektorirotaatiota ja muuta. Miten tämä rahasto on sitten pärjännyt tässä myllerryksessä? No toistaiseksi tosiaan erittäin hyvin, että salkussahan paljon esimerkiksi elementtejä, jotka suojaa tätä inflaatiota ja korkojen nousuja vastaan, että esimerkiksi nämä infrastruktuuri, maatalousmaa ja sitten kiinteistöt, niin nehän on perinteisesti omaisuusluokkia, jotka toimii hyvin korkeankin inflaation aikana, koska siellä pystytään siirtämään hintoja ja nostamaan vuokria ja niin poispäin. Ja sitten meillä on myös paljon korkopuolella vaihtuvakorkoisia sijoituksia, ja ne on tällaisia niin kuin private market-sijoituksia, että eivät niin kuin liiku likvidin markkinan tahtiin, vaan elää sitä omaa elämäänsä. Ja sitten toki korkojen nousu välillisesti tulee vaikuttamaan jossain määrin muun muassa näiden infrastruktuuri-assettien arvostuksiin tai infra- ja kiinteistörahastojen velan kustannuksiin tai sitten esimerkiksi kasvuosakkeiden arvostukset tietysti heijastelee pidemmällä aikavälillä sitä, mitä likvidilläkin markkinoilla tapahtuu näissä private equity fundeissa. Sitten saattaa nähdä negatiivistakin tuottokehitystä, mutta toistaiseksi kaikki hyvin ja kuluvakin kvartaali näyttää niin kuin erittäin positiiviselta. Kyllä. Mitä tämmöisiä keskeisiä niin kuin salkunhoidollisia toimenpiteitä ehkä tähän markkinaan olette sitten tehnyt siellä salkunhoidossa? No nyt on uusissa sijoituksissa painotettu näitä reaaliomaisuuslajeja just tämän inflaatiokuvan takia, eli infraan ja kiinteistöihin esimerkiksi on tehty lisää sitoumuksia. Toinen, mikä on tuonut turvaa tässä niin kuin alkuvuonna, nämä hedge-rahastot, eli niillä on hyvin vapaa mandaatti toimia siinä omassa markkinassaan. Ne voi olla longina tai shorttina ja suojautua näitä riskejä vastaan ja hyötyä periaatteessa markkinaliikkeestä mihin suuntaan tahansa, kunhan nyt sitten tekevät työnsä niin kuin kuuluu. Niin ainakin toistaiseksi on mennyt alkuvuosi hyvin myös tällä hedge-fundeilla. Kyllä. Miten salkku tällä hetkellä sitten on painotettu, että minkälainen hajautus siellä sitten on niin kuin tällä hetkellä? Joo. Meillä on tosiaan nämä suuremmat omaisuuslajit tällä hetkellä on hedge-rahastot ja sitten tämä private credit. Ja sitten tulee aika tasaisilla painoilla, näissä edellisissä oli noin 20% painoa ja sitten tasaisilla 15% painoilla kiinteistöt, infra ja private equity. Mutta mitä nyt ollaan sitten viime aikoina tehty, niin on se, että ollaan lisätty painoja näissä infra- ja kiinteistösijoituksissa ja siinä omaisuusluokan luonteeseen liittyy se, että ei välttämättä saa niitä rahoja heti töihin, vaan siinä on semmoinen pieni viive, että ne menee töihin tässä niin kuin loppuvuoden aikana nyt nämä lisäsijoitukset, mikä tarkoittaa sitä, että niiden suhteellinen osuus talkussa sitten nousee kohti loppuvuotta. Kyllä. No miten muuten sitten niin kuin tästä eteenpäin, että minkälaisia asioita nostaisit sieltä salkunhoidosta ja sitten ehkä markkinoista, että mitä aiotte niihin reagoida? Joo. No meillähän tietysti tämä reagointitahti on aika rauhallinen, koska nämä omaisuusluokat ei ole sellaisia, mistä voi niin vaan tulla ulos ja mennä sisään, mutta nämä painotukset tosiaan, niin kuin sanoin, niin painotetaan niitä reaaliomaisuuslajeja ja meillä on silleen hyvä tilanne, että nämä sijoitukset on kyllä, kestää erilaisia markkinatilanteita aika hyvin, että tosiaan niin korkoriski vähäinen, inflaatiosuojaa on ja sitten meillä on niin kuin hedge-rahastoja, jotka voi toimia kaikenlaisissa markkinaympäristöissä. Eli sillä tavalla luottavaisin mielin ihan tällä nykyisellä salkulla eteenpäin. Kyllä. Kattava hajautus ainakin on kyseessä ja kuulostaa, että erittäin laadukas salkunhoitotiimikin myös sitten rahaston takana. Parhaamme yritämme tehdä, totta kai. Kyllä. Hei, kiitos Petri sulle tästä haastattelusta ja
kiitos teille videon katselusta.